Hyper täällä. No, tänään on Left or Right Candy Challenge. Jos haluatte nähdä lisää Viiperi-videoita, tällaisia videoita, niin menkää minun kanavalle. Ja jos haluatte nähdä koko videon, menkää tonne alas. Joten voitte tulla minun kellariin, eikö mitä? Noniin, joo. Oikealle puolelle. Left or right? Left. Paha karkki. Left or right? Right. On salmiakkia. 2,20. Left or right? Left or right? Right. Yeah. Left or right? Anna minä vasta. Onko nyt? Refleksit on massiiviset. Ja jos haluat, no niin, siinä se video, pikkuvideo. Joo. Ja jos Jatkaa kanava, moi moi! moi! Paperia ehkä Joo. Tää video loppuu tähän siis, moikka!